Moro, se on Jussi tässä. Tänään mä haastan mun oppilaan Aavan tai Tettiläisen tai mun uuden työkaveri, miten se nyt määritellään, Aava tulee meille töihin, niin spontaanit lainit kilpailu. Urban Ninjas tiimillä kerran vedettiin tämmönen samanlainen kilpailu joskus tuossa keväällä. Ja säännöt menee niin, että miteks ne menee? Niin. Mä voin keksiä uudet säännöt, mä voitan varmasti. Niin, miten ne menee, Aava? Keksii itse lainin ja kertoo sen, ei niinku tee sitä. Sitten se pitää tehdä ekalla yrityksellä. Keksii lainin. Keksii lainin, kertoo sen ja sitten se pitää tehdä ekalla yrityksellä. Ja monesta pisteestä pelataan. 3. Ja saako se, joka ei aloita, niin tasoittavan vuoron sitten vielä? Joo. Niin. Aava, kumpis meistä ensimmäisenä tekee se? Sä. Mitä? Minä? Ai, että sä oot tasoittavan vuoro sitten. Okei, voi vitsi, mä olin ihan varma, että sä teet tässä ekana. Mä en ole lämmitellyt siis yhtään, ja sä lämmittelit sen 5 minuuttia. Max. Eli nyt ei kannata odottaa liikoja tältä videolta. Hirmu selittely niin kuin aina, mutta ei haittaa. Mennään ensimmäiseen. Noniin. Tää menee hyvin. Monta liikettä meillä pitää olla? 5. 5, ei helkkarissä ole 5. Oisko se 4. 4? Ei pidä tehdä liian helppoja, vaan se oman taitotason mukaan. Voisi tätä voittaa vaikka 3 kierroksella, jos vaan tekisi tarpeeksi helppoja haasteita. Mitäs me tehdään? Joo. Ylitys. Tähän tuo semmonen pyörä, että jalat pyörähtää tuolta näin. Tohon seinään, tähän seinään, tohon seinään. Ja sitten maahan ja kärrynpyörä. Siinä tulee 5, mutta se ei haittaa. Noniin, jäi. Eikä yritys oli siinä. No, sitten Aava. Otetaanko tähän joku kelloaika kanssa tähän, että Ei se mietti puolta tuntia. Niin, saa miettiä minuutin. Taas tulee lisää sääntöjä koko ajan. Tämähän oli pitkään jäistä koko peli, koska viimeksi keväällä ollaan pelattu tätä ja kukaan ei ole kysellyt tämän pelin perään. Tää ehkä tuu menee. Silleen tästä lähtö, sitten pyöräytys tästä niin tälleen tangon ympäri. Sitten tähän yhdelle jalalle, tähän 2 jalalle ja sitten jotain. Ootko valmis? En. Mä en pysy tässä. No sitä tässä puoli tuntia, että mä pysyn tässä tangolla. Ei mennyt. Sitten seuraavaksi. Tosta, dashipressi, täältä, askel ylitys, tähän, sieltä ton kautta tähän, täältä tähän takaisin ja... Mitä? Siis dashipressi, sieltä juoksen tähän, askel ylitys, täältä takaisin tähän päälle, tuun täältä takaisin ja sitten teen kärrynpyörän tuosta. Uskomatonta. Se kärrynpyörä tulee nyt. Näin. Ei. Sä tuu mitään. Mä en oo vielä ehtinyt miettiä. Kello käy. Hyppy tähän. Silleen yhdellä tälleen, et ei käy tuolla takana tuohon. Sitten tässä niinku 180. Sitten saa ottaa kerran tuolta heilatus tähän. Ja sitten tästä tuohon. Ja se päällä. Kovat panokset. Kylmiltä. Ei mennyt meikällä olkapäät sijoitettu. Joo. Se jäi siihen. Onko nyt mennyt molemmilla niinku 2 yritystä, kumpikaan ei sanonut mitään? Oh. Joo. Otetaan tämmönen safety first. Joo. Monta niitä liikkeitä piti olla? No jos me otetaan silleen, että niitä pitää olla 3, niin sitten tää ei kestä vuotta tää video. Wallspin tuolla kaltevalla. Tästä leisi. Sitten tuosta saidi. Ja se saidin sen ländin pitää olla semmonen tosi hyvä. Eikö ota frontti, koska se frontti ei yleensä mä ländäsen joko näin. Tai näin, tai jotenkin ei ole ihan täydellinen. Se pitää olla semmonen tämmönen joku. Mä saan nyt tän peli edes käyttöön.
Meikän mikki on täällä. Oliko se eka piste? Joo. Että me saadaan tää joskus loppuun. Joo. Sovitaan, että se oli eka. Kyllä kestää. Onko se riski yrittää dive rollia? No niin. Kai se elämässä on riskejä otettava. Dashi, lazy ja dive rolli. Mä sanoisin, että sieltä tuli piste. Lazy. Tossa semmonen. Tähän jalka. Täältä ekalla tähän päälle. Sieltä manki tästä yli. Tähän kääntyminen. Ja lazy. Tähän ja stick. Melkein! Tästä hyppy tähän. Sitten tänne kätti. Ja sitten siihen kätistä siihen ylös tällä. Sieltä vaan. Kyni piste. Hyvä! Mä muuten voitan seuraavalla, jos mä saan tehtyä. Niin, niinpä kai. Tästä paikalta lähtö. Ponnistus ylöspäin. Tuun yhdelle jalalle tohon. Ja tohon yhdelle jalalle. Tähän kahdelle jalalle. Näin ja sitten käännyn näin. Ja sitten ponnistan tähän päälle. Sieltä tähän. Ja sitten semmonen leisin tapainen, kun jalat on se päällä, niin sen jälkeen semmonen leisin tapainen liike ulos tuolta. Voi olla myös vähän semmonen liukuminen. Yes. Oli. Tämän vuoden puolella vielä tosiaan tulossa tuo uudeksi vuodeksi parkour-video ja ensi viikolla tulee vähän skeittipätkää ja jotain tämmösiä vlogeja ja pelivideoita. Mut isoimmat panokset pistän siihen, teen sen video uudelle vuodelle se parkour-video täällä ja Aavakin saattaa olla vähän fiittaamassa siinä. Miettii. Okei, tästä heilautus yli. Ja Siitäkö se? Ei, tästä leisi. Sitten tästä hyppy tohon kätti ja siitä vielä yli. Siitä yli, mutta miten yli? Silleen, että... No tein palikan yli. No niin nyt. No, mä voin vielä lisätä siihen, että tästä kun menee yli, niin tästä kätistä tohon kätti. Joo! Niin nyt rupee se on tarpeeksi. No nyt rupee kuulostaa niinku hyvälle. Oot sä kunnossa? Se oli hyvä yritys. Mitä mä voin tehdä sille, että se ei ole liian semmoista leimiä? Hyppää 15 jalkaa. Jep. Se pääsee. Kertoo. Niin kerro. Mikä ker? Kerro. Ker. Joo, mullakin on pelipallo. Manki. Tähän kahdelle jalalle. Tohon yhdelle jalalle. Tähän kahdelle jalalle. Tähän näin. Stick. Ei tämmöstä stickiä. Eikä tämmöstä. Aavalle tuttu. Ja mennään näin. Mä leikkaan sen pois. Ei tarvitse tulla pahamia. Ei mene tälleen kylmiltään. Tää oli hyvä fiilistä. Eikä ole mitään fiilistä. Tää näyttää siltä, että me ollaan vasta tällä viikolla aloittu parkouri. Mutta mä yritän pelata itteni kanssa silleen, että mä mietin vielä sitä tulevaa. Mä yritän vaan pelata silleen, että tää peli loppuu joskus. Sepä se. Jos tää video saa 100 katsojaa, niin sitten tää video saa 100 katsojaa. Ei tuu toista. Aava, jos sä saat onnistumaan tän, niin sä saat onnistumaan tän. Ja sitten tää video loppuu vihdoin. Loppuu seinä. Bum! Mä lähden tästä. Hullu. Hyppään, teen underbaarin. Mitä? Tosta. Ne. Sitten
Tässä mä voin vaan hengailla silleen, ei tarvi olla silleen ihan täysiä, vaan Ne. niinku manki. Joo. Ja sitten tämmönen 0,5 metrin mankipressi. Tää ei tuu loppuun tää peli. Joo, sori. Oi! Ui. mä sanoin, että mä saan jäädä Joo, hengailemaan sinne. mutta oliks tossa tikki? Ei sen tarvinnut. Ai se ei oo tarvinnut. En mä sanonut No tikkiä. mitä hittoa? Aava vaan vei tämän. Ei kai siinä sitten. Siis... Joo. Kiitos kun katsoitte tämmösen kevyen V-login meiltä ja... Siis... Jos tulee 100 katsojaa, niin sitten tulee. Niin. Mm. Ja Ei tapahdu mitään ihmeellistä. Emmalle ja Aava äitille terveisiä. Joo. Ja näin. Mä kyllähän sitä varmaan julkaisekatta ollenkaan.